Me ollaan oltu ystäviä 2,5 vuotta nytten. Ja ystävyys lähti ihan siitä, kun Airin tytär on Jersensaarilla ja hän on yksin täällä. Niin hän tarvitsi hyvää ystävää ja me ollaan niinku siskokset. Mä oon Airin pikkusisko. Aivan. Rehellisyys, eikö niin Airi? Niin, rehellisyys kyllä. Ulkoillaan paljon. Kyllä. Kyllä ihan sydämestäni suosittelen niitä. Olen sen itse kokenut, että miten paljon on Airikin niin kuin liikunnallisesti edistynyt ja tullut seuraallisemmaksi. Tosi hyvä on tämä palvelu.